täysautomaattisuudella. Et sitä voi ohjata siis tota GPS:llä ja näillä? Ei. Ei ole. Tämä on kahvakone pelkästi. Miksi näin? Se on perämoottori. Et se, että, se tarkoittaa silloin näitä GPS-koneita, mitkä heittokalastajille. Joo. Joo, ei ole pedaalikoneita eikä kalastuskoneita. Et nämä on ihan matkantekoon tarkoitettuja perämoottoria. Siis ne on oikeita perämoottoreita? Ne on nimenomaan oikeita perämoottoreita, juu. Mikäs siitä tekee oikein? Siellä on vaihteisto alapuolella. Ja sitten se on rakenteeltaan kiinteärikiset, pitkä ja löytyrikin. Siinä on vähän niin konstruktiona sama kuin normaaleissa perämoottoreissa. Uskaltaako sitten vanhakantaiset suomalaiset ostaa niitä? Hyvinkin. Ne tulee soutuveneisiin pitkälti ja tuonne 6 hevosvoimaasti perämoottoreille sitten tilalle. Onko noilla jotain merkitystä markkinoilla, että paljon te myytte näitä? Muutama 100 vuodessa keskimäärin ja kasvavissa määrin. Että koko ajan kasvaa lentin mennekin määrä. Yksinkertaisesti kohderyhmänä ei ole ne vesistöt, missä ei saa polttomoottoria käyttää, vaan ennen kaikkea sitten polttomoottorin tilalle ihan sen käyttömukavuuden vuoksi. Joo. Mitäs toi akkupuoli? Että voiko tässä olla joku litium-ioniakku jo vai? Se on mukana tässä. Se on tässä samassa. Eli siinä on 13 kilon elopainossa on mukana irrotettava akku. Kone menee tarvittaessa kuljetusta varten 3 osaa.